Vaan yks elämä, vaan yks raita. Valmentaja Jussi Nuora, mitkä mietteet pelistä? No onnellisesti mietteet tietysti. Pelattiin todella hyvä vierasmatsi. Se on varmasti se, niin se tärkein. Mun mielestä me voitettiin ansaitusti tänään. Oltiin tosi vaarallisia. Mun mielestä voitu tehdä jopa enemmänkin maaleja. Se toisen puolen erikoistilainen maali siinä, mikä sitten tietysti on ison edun meille siinä, että mentiin kahden maalin eteen. Oli tosi tärkeä, mutta jo ekalla jaksolla ja sitten siinä tokan puolen aluskin, niin me oltiin kyllä erikoistilanteessa niin kuin tänään tosi vaarallisia. Pallot oli hyviä ja meillä oli niin kuin siinä pituusylivoima ja se jo vähän rupesi tuntua siltä, että eikö nyt yksikään niistä mene maaliin. Mutta sitten se meni niin kuin tavallaan sit suoraan se sivuvapari sisään, että oikeastaan se, niin kuin se kaikista epätodennäköisin meni sitten maaliin. Mutta niin kuin mun mielestä se maali niin kuin roikkui niistä niin kuin koko ajan ilmassa, että se oli ehkä palkinto siitä, että niitä oli paikamolta hyvä jo ennen sitä. Mutta puolustettiin tosi kurinalaisesti, jouduttiin välillä puolustamaan vähän pitempiäkin jaksoja, mutta se nyt oikeastaan tiedettiinkin, että Inter on kuitenkin niin kuin tosi laadukas pallollinen joukko ja kotona varsinkin niin on ollut tosi hyvä. Et selkeästi parempi kuin vieraissa tällä kaudella. Tietysti tulee hankala matsi ja pitää puolustaa hyvin. Mutta kolmas nolla peli putkeen tässä ja se tietysti antaa isot mahdollisuudet voittaa pelejä. Ja olihan siinä niinku pari muutakin paikkaa jo siinä ekalla jaksolla tehdä niinku pelitilanteestakin maalia. Siinä oli tietysti yksi toppa aukaus ja vastaavassa tilanteessa niistä teki maalia. Tosi vahvaa pelaamista. Mun mielestä meidän kärkipari oli tänään todella hyvä. Peter ja Roni kärjäs, niin kummankin oli tosi aktiivisia niin hyvin tänään. Mutta koko joukkueena niin loistava suoritus. Tiukka tosiaan noin Kuopion reissu takana ja sit tänne näin uusi reissu ja 3 pistettä raskaisuus, niin kyllä me ollaan todella tyyppiä. Jes. Onko muita kysymyksiä? Joo. 3 peliä, 3 voittoa, maaliero 6-0, Inter, Ups, Inter. Mistä tämmöinen tuloskunto on nyt löytynyt? Niin, no tietysti kaksi isoa asiaa, joka pelissä niin kuin 0-0 pysynyt omissa ja sitten nyt me ollaan tehty maaleja. Olen nyt tätä toivottanut tässä koko ajan. Mun mielestä me ollaan pelattu koko ajan ihan hyvin, mutta mun mielestä nämä 3 peliä niin me ollaan paremmin pelattu kuin aikaisemmin. Nyt on vaan selkeä ero, että ollaan pystytty pitämään olla omissa ja sitten ennen kaikkea tehty maaleja. Ilman maaleja ei voi voittaa pelejä, nyt ollaan tehty. Okei, Kuopiossakin vaan yksi maali, mutta se riitti, kun pidettiin nolla. Tähän pitää niinku luottaa silloin kun peli niinku toimii ja meidän mielestä se on toiminut tässä koko kauden ajan, mutta se ei nyt ihan niinku jos pomppinut meille aika moneskin pelissä, että voi sanoa, että kuitenkin joka kerta kun sä voitat, niin sä tarvit vähän tuuria. Että siellä on kuitenkin niin pienet marginaalit ja yksittäiset tilanteet niinku sitten kääntää sen peli jompaan kumpaan suuntaan ja aina siinä tarvitaan vähän pikkuset säkään mukaan. Sitten kun jaksaa tarpeeksi yrittää ja muuta, niin nyt se on sitten niinku vähän kääntynyt meille. Että tuntuu, että alkukaudet kaikki menee meitä vastaan ja nyt sitten taas ne vähän saatu onneen mukaan ja siitä kautta sitten niinku tulostakin on tullut. Muita kysymyksiä? Isä Tankku on paikassa. Jos ei ole muuta, niin kiitos ajasta.